tänään saadaan tosi eeppistä kuvaussettiä, koska meillä täällä taas kerran jälleen mukana toi Jonne tossa noin. Ja tosiaan tänään tehdään jotain random temppui täällä Nikon luona. Juu. Eli joo, nyt lähdetään tekemään settiä, eli mäkin menen vetämään vauhti. No niin, nyt lähtee vauhti. Kattokaa tää mun velokset, ihan sama. Niin. On. Niin. Nyt mä jätän opettaa Freudille päkkäri. Se, me heitettiin se jo kerran, mä heitin sen ihan jäätävällä voimalla ympäri. Rod ilmoitti just, että testataan kaksi kertaa ja sit se vetää just. 5 likeä lisää, vähän 10 likeä jo. Jos se tekee. Tää oli päkkäri. Oh,